mustan avausten kannalta teemottaa. Mulla olisi ollut Sarenin Ilkkaa vastaan. Sitten eräs avoin espanjalainen, jossa mä olen mustilla, mikä oli aika harvinaista siihen aikaan. Mutta mä olin huolellisesti valmistautunut siihen peliin ja Sareen oli tunnettu siitä, että hän pelaa usein samoja muunnelmia. Niin kuin moni muukin suomalainen pelaaja. Että kyllä nämä ennakkovalmistelut peliin vastustajakohtaisesti niin olivat hyvin tärkeitä silloin. Sehän kanssaan näissä vajaakierroskilpailuissa aika mahdotonta, kun vastustaja ei tiedä etukäteen. Mutta jos me hieman muutetaan sitä, niin voisin vielä tästä ranskalaisteemasta ottaa yhden pelin. Ja tämä on pelattu Telexillä tämä peli. Eli silloin pelattiin näitä teleotteluita 77. Tämä on vielä mun syntymäpäivänä pelattu 23.4. Niin tämä pelattiin postitalon ylimmässä kerroksessa ja siellä oli Telex-laitteistot ja sitten oli keskusshakkiliiton puolelta. Silloin oli näitä useita eri henkilöitä auttamassa ja välittämässä näitä siirtoja Telex-huoneesta sinne laudan ääreen. Ja siellä oli hyvin erilaisia tyylejä myös näillä siirtojen välittäjillä. Että joku tulee nopeasti sieltä Telex-huoneesta ja sitten tekee salaman nopeasti siirron ja painaa kelloa ja joku sitten katsoo sinne täällä näin, joo, ja sitten hitaasti painaa kelloa. Tämä ei ollut vailla merkitystä niiden pelien kannalta, vaikka se miettimisaika oli muistaakseni 2 tuntia 40 siirtoa kohti. Niin ne pelit kesti 8 tuntia, koska se siirtojen välitys kesti niin kauan. Eli siellä saattoi olla sellainen tilanne, että molemmilla pelaajilla oli aikaa 1-2 minuuttia, parikymmentä siirtoa tekemättä. Niin tämä jännittävä aikapulavaihe pitkittyi ja pitkittyi. Se saattoi kestää 1/2 tuntia. Että se oli. Tämä oli vielä siinä mielessä merkityksellinen peli, että tämä koko ottelu päättyi tasan. Ja silloin nämä pöytävertailut ja Suomi voitti pöytävertailun ja pääsi sitten toiselle kierrokselle tässä telekilpailussa. Mun vastustajani nimi on Richard Skrobek. Tämä oli vuonna 1977 ja 12 vuotta myöhemmin mä olin Varsovassa pelaamassa ja mä näin tämän Skrobekin. Tämä on tietysti kirjapelaajille ja kaukopelaajille tämmöinen, se on aina vähän juhla, kun näkee ja huonossa tämän vastustajansa. Mutta siellä oli tietysti meillä kaikilla nimilaput sitten ja mä totesin, että hän käveli mun laudan yli osoittamatta minkäännäköisiä tuntemisen merkkejä, niin mä en lähtenyt sitten kiusaamaan esittäytymälle. Että olemme tavanneet ennenkin, että muistatko. Eli Skrobek pelasi valkoisilla E4 ja minä pelasin. Tämä oli tämä vaihe. Mun ranskalaisvaihe, niin eihän se ihan ei niin. Ei se 50 vuotta kauempaa paljon kestänyt. Suurin piirtein 50 tulee tässä kohta täältä. Mutta nyt tulee variaatio teemasta ja C5, ja tästähän on myös olemassa, tai oli silloinkin olemassa teoriaa kuitenkin aika paljon. Tämä on kuitenkin yksi periaatteellinen muunnelma, tämä etenemismuunnelma. Ja mä halusin vaan nyt sit saada vastustajani pois teoriasta ja pelasin siirron, jota mä olin käyttänyt ennenkin. Ja tätä ideaa varsinkin. Ja en pelannut dami B6, joka olisi varmaan johdonmukaisempi siirto, joka painostaisi tätä D4 edelleen ja vähän rajoittaisi valkean tekemisiä. Muuten mä pelasin dami C7.
että tässä on pikkasen tämä E5-tähtäimessä. Ja sitten mä jotenkin haaveilin vähän sitä, että jos sen kuninkaan saisi kuitenkin tuonne tämän puolelle sopivan tilaisuuden tullen piiloon. Ja voisi sitten niin avata peliä tässä keskellä. No tämä muunnelma tai tämä siirto, niin se ei ole ehkä kauhean toimiva, koska tässä pelissä, joka eteni kohtalaisen luontevin siirroin nyt seuraavaksi, niin valkealla olisi ollut taktinen mahdollisuus saavuttaa etua siinä. Mutta sen jälkeen, kun se yksi taktinen juttu jäi huomaamatta, niin sen jälkeen mustalla taas ei ollut mitään hätää enää. A3 lähti D7. Ja nyt jos valkea lyö C5, niin sitten täällä E5 roikkuu. Valkea voi toteuttaa nyt tämän B4 tietysti ilmankin lyöntiä C5, mutta se ei ole mikään niin puolettava uhkaus. Sitten tosi mustan täytyy reagoida tähän uhkaukseen. Mut lähetti D7 jälkeen tuli ensin, lähetti D3. Ja sitten pelasin toisen ratsun E7. Ja nyt tuli B4. Ja nyt tässä C4:n pelaamisessa olisi tiettyjä vaaroja. Ensinnäkin musta ei ole vielä millään tavalla valmis avaamaan tätä peliä. Täällä voi tulla ongelmia myös tällä kuningassivustalla. Valkea voi pelata myös siellä. Et musta käytännössä ainoa vastapeli alkaisi sitten tuolla B6. Ja myös valkea voi päästä tämmöisessä asemissa sitten pelaamaan A4. Jos täällä tulee joku heikennys, niin se mahdollisesti sotilaan uhrauksella voisi häiritä ja tehdä muuta. Mutta mä ajattelin, että mun ei tarvitse vielä päättää sitä, että mä voin lykätä päätöstä. No, linnoitus. Ratsu G6. Ja nyt tää on erinomainen siirto H4, että valkea kannattaa pelata nyt aika aktiivisesti, jotta toi mustan pelitapaa voisi testata sitä. Mä joudun kuitenkin tekemään tälle jotain. Eli C4 lähetti C2. Ja nyt tää on sitten menettäisi sotilaan tää pitkä linna. Elikkä muutenhan se on tietysti ehdottoman hyvä siirto. Mutta tässä olisi pitänyt pelata joko tulla ratsulla ajoissa takaisin, taikka sitten pelata toi H6. Et ottaa tää G5 ruutu pois valkealta. Nimittäin nyt tämän linnoituksen jälkeen niin tässä tuli H5, G-ratsu E7, ja nyt valkea pelasin lähetin tänne, mutta tämä yksinkertainen ratsun siirto tänne olisi ollut kiusallinen. Et musta voi suojata tämän lähettien 8, mutta H7 sitten menisi. Et mä en tiedä sitten, että... Onko se niin vaarallista, jos H-sotilas menee? No se on sotilas. Se on sotilas. Mikä se kone on? H5. Anteeksi. Se koneella on sellaista asemaa. Joo, siis kone pitää, että nämä jatkot on valkealle edullisia. Että tämä sotilan ottaminen täältä niin johtaa valkean etuun. Et sen takia tämä koko tämä alkuvaihe ei ole ihan vedenpitävä. No, mutta ehkähän jotain kanssa. Tämä voi sanoa aina, että vastustaja pelkäsi avausvalmisteluja, että en tiedä, onko siitä kysymys. Mutta se, että näiden asioiden näkeminen, vaan tässä tietysti se, että sen sotilaan voittaa, niin se on aika helppo nähdä. Mutta että se, että
ettei täältä mene sitten esimerkiksi takaisin myöhemmin tota toi HSO-pilas. Niin, niin. Näkehän siinä kuitenkin sen, että ratsua voi syödä lähetinkin, jos haluaa. Niin joo, kyllä, kyllä ihan ja muuta ja se voi olla ihan järkevä. Järkevä oikein ja aika kauniin näköinen lähetti. Joo. No, mutta tota, tässä pelissä tapahtui lähetti F4. Lähti G5. Anteeksi, lähti G5, niin. Ja tota, ja nyt tämä tilaisuus on jo ohi. Täällä on, tota, on tulppa ratsunut paikalla. H6, lähti H4. Nyt toi ratsun kiinnitys, se on niinku, muutenkin tämä torni on tulossa tänne ehkä E8. Nyt kun valkea ei pääse niinku, kovin nopeasti tänne F7 kimppuun, niin musta ehtii kanssa niinku, järjestää sinne puolustuksen tarvittaessa. Ja nyt on tämä C6 ratsu valmiina tarvittaessa tulemaan D8. Joo, torni E8, lähetti G3, daami D8. Siis tässähän tietenkin tuota, tavoitteena on tipa, siirtää kaikki upseerit takarille taas. Taustaa aitoa Nitsovicia. Nämä käytännössä niin joutuu joskus vähän tinkimään tästä puhdasoppisuudesta. Fischer-randomin tyyppisesti menee vähän eri paikoille tosin. Niin, joo. Torni G8, mikä on ehkä vähän tämmönen provokatiivinen siirto. Eikö tämä vaata tasapelin? No joo, siis tämä oli ehkä vähän testausta siinä, että millä mielellä valkea on. Että, mutta tota, mä olin arvannut, että valkea ei ollut mitenkään tasapelistä kiinnostunut. Vaan pelas daami C2, jonka jälkeen niin kuin tilanne mustan tilanne on tota, niin kuin ihan suht kohta kunnossa. Mutta tota, tässä jos pelaa lähetti C2 ja jos et musta pelaa torni G8, niin A4 jälkeen valkealla on ilmeisesti pieni etu kuitenkin. Et mustan kuningas on myös haavoittuva. Onko toi idea, että pelata G6 vai G5? G6